Hei kaikille! Tää on mun ensimmäinen kunnon video. Ja tässä videossa mä kerron itsestäni ja elämästäni ja kaikkea mitä mun elämään kuuluu. Eli ekana mun nimi. Mun nimi on Veera. Mä oon viikon päästä 16. Mun perheeseen kuuluu äiti, isä, sisko ja kissa. Ja yksi akavarjo. Harrastan futista TKT:n B-tytöissä. Ja niin, siinäpä niin pääasiat. No ensimmäisenä mun perheestä. Mun perhe on tosi ihana ja niin, mä voin kertoa mun ihan jokaiselle perheelle kaikki mun huolet ja murhat ja ajatukset ja kaikki. Mun harrastus tosiaan, siis harrastan TKT:n B-tytöissä futista. Ja se on tosi ihana joukkue, siellä on tosi ihania ihmisiä ollut mulle tosi tärkeäksi. Mä oon nyt harrastanut futista 6 tai 5 vuotta. Ja tosi ihana joukkue. Me reenataan Hervannassa ja tuolla Aitolahdessa. Että jos joku sitä katsoo ja on kiinnostunut tyttö, onko se nyt niinku 98 tai 99, niin ei kun vaan sinne pelaamaan. Ja meillä on siis myös se joukkue, että sinnekin saa mennä. Sitten mun opinnoista. Mä siis on nyt vielä yläasteella Hakkarin yläasteella 9. luokalla. Mutta mä jatkan opintojeni toivottavasti Valkeakosken ammattiopiston kosmetologia-alalle. Ja mä valitsin kosmetologia-alan ykköseksi siksi, koska mä tykkään tehdä paljon meikkejä. Ja mä tykkään tehdä kynsiä. Ja mä tykkään laittaa hiuksia. Mä tykkään tehdä kaikkea, mikä liittyy niinku ulkonäköön. Sitten mun elämä on aika yksinkertaista. Mulla ei oikeastaan ole mitenkään ihmeellinen elämä. Mulla on tosi simppeli. Että siis käyn reeneissä, on kavereitten kanssa. Ei mitään ihmeellistä. Ja tää on tosi lyhyt video, mutta tämä on megavideo, joten mä toivon, että te tykkäätte musta ja mä toivon, että te painatte sitä tilaa-nappia ja tykkäätte mun videoista. Ja laittakaa hei kommenttia alle, minkälaisia videoita haluaisitte nähdä. Mä voin tehdä meikkivideoita, hiusvideoita tai jotain kampausvideoita, jotain kynsihommeleita ja ihan mitä vaan. Multa onnistuu ihan mitä vaan, joten sinne inboxiin vaan niitä ehdotuksia. Ja me nähdään toivottavasti myöhemmin. Hei hei!